munkin puolesta paljon tervetuloa tänne. Kiva, että teitä on aika hieno määrä tullut kuuntelemaan. Ja mä tosiaan puhun siis siitä, että minkälaisia perusasioita me ollaan onnistuttu keksimään muiden eläinten mielestä, tämmöisistä perustavista mielenilmiöistä. Ja mä oon siis ekologi- ja evoluutiobiologi Noora Kaunisto. Ja mä en ole tämän alan tutkija, vaan popularisoija. Mä kiinnostuin tästä aikanaan, kun tein gradun, ja se vähän ikään kuin liippasi tätä aihepiiriä. Ja sen jälkeen olen esimerkiksi tehnyt kirjoittamistyötä ja tämmöistä tämän aiheen parissa. Ja muuten aika paljon tuolla myös niin kuin luonnonsuojelupuolella toiminut. Mutta tervetuloa. Joo, eli tämä luennon rakenne on seuraavanlainen, että ensin mä käyn läpi vähän tämmöistä taustatietoa, eli millä tavalla eläimiltä on pystytty tutkimaan ja vähän siitäkin, että millä tavalla sitä ei ole pystytty tutkimaan, minkälaisia ongelmia siihen liittyy. Sitten mä kerron muutamia pointteja evoluutiosta sen takia, että mä aina välillä ikään kuin liippaan sitä, että evolutiivisesti näin ja evolutiivisesti noin, että mitä se ikään kuin tarkoittaa. Ja sitten vähän kerron, että minkälaisia tämmöisiä vanhahtavia käsityksiä on ollut muiden eläinten mielestä ja että miten nämä käsitykset on muuttunut. Ja käyn läpi esimerkkejä ja sitten sen jälkeen näitä tietoisuuden, tunteiden, älykkyyden ilmiöitä. Joudun siirrellä täältä näitä laatikoita välillä, mutta ensin siitä, että minkälaisia haasteita on siinä, kun yritetään tutkia muiden olentojen, meistä poikkeavien mieliä. Niin perusongelma on tietenkin se, että me ei koskaan voida tietää aivan täysin sitä, että mitä edes toinen ihminen kokee ja miten toinen ihminen ajattelee ja mitä se vaikka tarkoittaa, vaikka on jaettu kieli. Niin me ei koskaan päästä niin kuin täysin sen toisen ihmisenkään pään sisälle. Ja sitä suurempi harppaus sitten olisi päästä ymmärtämään meistä poikkeavien eläinten ajatusmaailmaa. Eli kun siellä voi olla täysin erilaiset aistit, siellä voi olla sellaisia aisteja, mitä me ei osata kuvitellakaan. Ja sitten siellä on hyvin erilainen motivaatio mahdollisesti, että ei välttämättä sitä eläintä kiinnosta toteuttaa niitä tehtäviä, mitä ihminen vaikka haluaisi jossain koeasetelmassa, että se tekee. Se on vähän semmoinen niin kuin raskauttava asia tässä tutkimuksessa, että se on melkein väistämättä jollain tavalla soveltavaa, että mitä tältä alalta sanotaan ulos, niin se vaikuttaa sitten siihen, että miten yhteiskunnassa kohdellaan muunlaisia eläimiä. Termistöhaaste on tietenkin siinä, että puhutaan semmoisilla todella suurilla sanoilla kuin tietoisuus, ja kaikki nämä on tosi monella tavalla haastettu, ja niitä pyöritellään, mitä se edes tarkoittaa. Ihmistieteissä se tarkoittaa vähän eri asioita ja niin poispäin. Ja tämä, mitä mä äsken jo liippasin, eli tämä, miten hirveän vaikea on sitten, kun saadaan vaikka jotain tutkimustuloksia, niin tulkita niitä. Että ensinnäkin sen tutkimusasetelman pitäisi olla sellainen, että se sopii sen eläimen ekologiaan ja niin kuin kaikkiin ominaisuuksiin. Ja sitten sen jälkeen pitäisi vielä osata tulkita niitä tuloksia, että mitä se tarkoittaa, kun kyseessä on tämä ja tämä eläin, jolla on ollut niin kuin ihan erilaiset evolutiiviset haasteet vaikka ihmisellä. Et esimerkiksi silloin, kun tutkitaan sikoja, niin niillä on hyvin erilainen se, että mitä niitä kiinnostaa tehdä. Et jos verrataan vaikka koiraan, jota ihan niin kuin jopa evolutiivisesti kiinnostaa miellyttää ihmistä, niin tällaista ongelmaa ei ole siellä. Eli näissä täytyy aina tulkinnassa pitää se mielessä. Toki myös lajien sisällä on eroja, eli persoonallisuuksissa yksilöiden välillä. Ja kuten nyt sanoin tässä, niin tämä testi aina kertoo sekä siitä tutkittavasta kohteesta, että sitten siitä testistä, että oliko se ollenkaan toimiva, oliko se soveltuva ja miten siinä onnistuttiin rakentamaan semmoinen niin kuin kestävä ja hyvä menetelmä.
mikä taas kertoo sitten siitä tutkijasta. Tosi nopeasti, jos katsotaan, että minkälaisia tutkimustapoja sitten on näinkin tämmöisessä maailmoja syleilevässä hankalassa teemassa, niin käyttäytymistiede tietenkin on sellainen, millä tätä tutkitaan. Ihan niin kuin esimerkkinä tämmöiset niin kuin valintakokeet, mitä voidaan tutkia, että eläin voidaan asettaa semmoiseen asemaan, että jotta se vaikka saisi jotain haluamaansa, niin sen täytyy tehdä työtä. Ja siitä, että miten paljon se on valmis tekemään työtä, ajatellaan vaikka, että miten paljon minkki olisi valmis tekemään töitä päästäkseen uimaan. Niin se kertoo siitä, että miten suuri motivaatio sillä on siihen toimintaan. Sitten varsinkin historiassa on tehty tosi paljon tämmöisiä kajoavia eläinkokeita, että on tehty ihan niin kuin aivovaurioita eläimille ja katsottu, miten se vaikuttaa niiden käyttäytymiseen. Ja nykyään aivofysiologian ja aivokuvantamisen avulla on saatu ihan hirveästi sellaista tutkimustietoa, mitä joskus historiassa 15 vuottakin sitten ei oltaisi edes osattu kuvitella. Sitten on paljon näitä muita aloja, vertailevaa psykologiaa, evoluutiotietämystä, ja jotka niin kuin on mukana tässä, että on niin kuin monitieteinen ala. Näissä esimerkkikuvissa on Helsingin yliopistossa Zombin YM tekemää tutkimusta, jossa on seurattu koirien silmänliikkeitä, kun ne katsoo eri asioita. Ja se on esimerkki siitä, että miten eläinlähtöisesti pystytään tutkia, eli että nämä eläimet on niin kuin positiivisella vahvistamisella onnistuttu kouluttamaan siihen, että ne mielellään osallistuu näihin testeihin. Sitten ihan tosi lyhyesti siitä, että mitä se tarkoittaa, kun mä viittaan siihen, että evolutiivisesti näin ja näin, niin evoluutio eli lajien tai populaatioiden muuntuminen ajassa ja jopa sitten lajiutuminen mahdollisesti jossain vaiheessa eri lajeiksi tai useammaksi, niin sehän on seurausta siitä, että meillä on olemassa genetiikka, geneettiset ilmiöt, sitten on planeetalla tietyt luonnonlait ja sattuma, joka siihen sitten aina jollain tavalla niin kuin poikkeaa. Eli evoluutio tarkoittaa sitä, että nykyään olemassa olevissa lajeissa näkyy jälkiä menneestä. Se ei ole joku semmoinen niin kuin täydellisyyteen suuntaava ilmiö, jossa syntyy aina vain jotain parempaa, vaan se on jälkiä siitä, että minkälainen on ollut menneisyyden tilanne ja menneisyyden olosuhteet. Et kaikki tällä hetkellä olemassa olevat eläinlajit, niin ne on yhtä pitkän selviytymisen ja kehittymisen tulosta. Ihminen on siis laji tuolla kädellisten lahkossa. Ja se, mikä tässä on myös kiinnostavaa, niin on tämmöinen konvergentti evoluutio, eli rinnakkainen evoluutio. Eli että tietty ominaisuus, että eläin vaikka kykenee tiettyyn asiaan, niin se ei vaadi aina juuri tiettyä rakennetta, vaan että tietynlaiset ilmiöt voi kehittyä ikään kuin rinnakkain, ilman että ne olisi edes hirveästi sukua, nämä lajit. Tästä on hyvä esimerkki mustekala, joka vaikka se on meille nisäkkäille valtavan kaukaista sukua, niin se on kehittänyt tämmöisen meille melko samaistuttavan älykkyyden. Näitä esimerkkejä tulee tässä sitten myöhemmin. Ja sitten ihan pointtina se, että koska aivoissa lähtökohtaisesti geenit määrää sen, että minkälaisia rakenteita syntyy, niin tästä johtuen myös aivoissa toteutuvat ilmiöt on alttiita evolutiivisille muutoksille. Eli että voidaan ajatella, että tunteet ja tietoisuus ja älykkyys, oppimiskyky, että ne on evolutiivisesti olleet hyödyllisiä biologisia mekanismeja ja verrattain laajalle levinneitä. Usein kun vaikka ohjelmissa tai jossain dokumenteissa esitetään muiden lajien käyttäytymistä, niin on vähän semmoinen niin kuin ongelmallinen asetelma, jossa sotketaan pikkasen keskenään evolutiiviset ja yksilökohtaiset syyt eläimen käyttäytymisessä. Eli
vaikka nyt ajateltaisiin, että paritteleminen, se on hyvä esimerkki siitä, että siitä usein puhutaan sillä tavalla, että nyt tämä eläin parittelee, koska se pyrkii maksimoimaan geeniensä leviämisen maailmaan. Mutta itse asiassa se yksilöhän toimii sen takia, että sen tunteet ohjaa. Vaikkakin on totta, että geenit ohjaa niitä sen tunteita ja sitä sen niin kuin toimintaa, ja menneisyydessä siitä on ollut etu. Niin kuitenkaan se eläin ei ikään kuin kylmästi laskelmoi ja laske niitä jälkeläismääriä. Että tässä on tämmöiset niin sanotusti proksimaattiset ja ultimaattiset syyt, jotka usein menee sekaisin ja sen takia niin kuin tukee tämmöistä mekanistista eläinkuvaa helposti. Eli tunteet, varsinkin mitä nyt tutkimuksellista tietoa on saatavissa, niin vaikuttaa siltä, että varsinkin nisäkkäillä ja linnuilla, niin tunteet on ne, jotka ohjaa paljolti käyttäytymistä. Ja että se tunne motivoi sitä käytöstä myös silloin, kun se toiminta on geneettistä, sisäsyntyistä. Et siitä saa mielihyvää, kun tämmöiset sisäsyntyiset käyttäytymistarpeet toteutuu. On pakko mainita joitain tämmöisiä kiinnostavia niin kuin eläinkuvissa tai eläinkuvassa kummittelevia käsityksiä, jotka on ikään kuin hirvittävän vanhoja, mutta silti ne onnistuu vaikuttamaan siihen, että miten myös uutta tutkimuksellista tietoa tulkitaan. Ja keskiajalla vielä varhaisemmista materiaaleista koottu tämmöinen Scala Naturae on siitä kiinnostava esimerkki. Eli tämä Scala Naturae tarkoittaa vähän niin kuin luonnon tikapuita. Tämä oli tämmöinen hierarkkinen käsitys eläinkunnasta, jossa pystyttiin asettamaan eri eläimet ikään kuin paremmuusjärjestykseen sillä tavalla, että alimpana, tai sanotaan, että korkeimmalla oli tietenkin ihminen, mutta sitten ihmisen yläpuolella oli vielä enkelit, arkkeenkelit, Jumala. Ja sitten ihmisestä alaspäin pystyttiin asettaa kaikki eläimet sen mukaan, että mitä vähemmän ne muistutti ikään kuin ihmistä. Ja ihmisen mielestä mukavat eläimet oli korkeammalla kuin ihmisen mielestä ei mukavat tai jotenkin inhottavat eläimet. Et esimerkiksi perhonen asettuisi tällä logiikalla korkeammalle kuin kärpänen. Ja vaikka tämä kuulostaa hyvin vanhahtavalta ja hassulta, niin tämä kuitenkin on niin kuin ujuttautunut eläinkuvaan sillä tavalla, että esimerkiksi kun 1800-luvun lopulla Darwin kirjoitti lajien synnyn, niin tämä Scala Naturaen perintö vaikutti siihen, että miten sitä ikään kuin tulkittiin sitä evoluutioteoriaa. Eli että alettiin nähdä pitkälti sillä tavalla, että on tämmöinen lineaarinen kehitys. On ne huonommat tai sillä tavalla vähemmän täydelliset eläimet, joista sitten ikään kuin kehittyy parempia. Ja että tämmöisillä ikään kuin alkeellisemmilla eläimillä, niin että ne olisi aina vaan niin kuin kasautunut ne hyvät piirteet sillä tavalla, että voidaan päätyä vaikka ihmiseen. Ja että semmoiset lajit, joista meidän linja on erkaantunut kauan sitten, olisi jäänyt ikään kuin kehityksessä paikoilleen. Ja sitten ihminen olisi lajina ja lähilajeineen jatkanut sitä kehitystä. Mutta uusien tutkimustulosten virta ennemminkin tukee sellaista näkemystä, hyvin vahvasti siis, että nämä kehityshistoriallisesti yhteiset rakenteet on jatkuvasti ja monissa tapauksissa rinnakkaisesti kehittynyt ihan niin kuin kaikissa taksoneissa. Mutta sitten tämä vanha asenne kuitenkin kummittelee sillä tavalla, että meillä niin kuin mielellään ja helposti ajatellaan semmoista kehittyneisyyttä ja alkeellisuutta vähän niin kuin sanotaanko pieleen. Sitten ihan nopsaan pari tämmöistä kiinnostavaa tutkimuskokonaisuutta siitä, että miten meidän käsitykset sitten on vaihdelleet. Et yksi esimerkki näistä on linnut, joka on tosi kiinnostava sillä tavalla, että sitä ei ole loppujen lopuksi hirveän kauaa, kun linnut nähtiin semmoisina eläiminä, joita ei oikeastaan edes kannata
ottaa tutkimuskohteiksi silloin, kun tutkitaan älykkyyttä. Eli tuossa kuvassa se niin kuin hahmottaa sitä, että miten tuossa ylemmässä kuvassa on rinnakkain vanha käsitys lintujen aivoista ja sitten siinä on ihmisen aivot. Ja niissä tuo violettialue niin kuin esitetään, että se on ainoastaan tämmöistä vaistotoiminnoista vastaavaa aluetta. Ja sitten taas vihreä on tämmöistä kompleksista älykkyyttä vaativaa, missä toteutuu tämmöiset älykkyyttä vaativat toiminnot. Eli ajateltiin silloin aikaisemmin, että linnuilla suurin osa aivoista, että siellä ei pysty toteutua kuin tämmöiset alkeelliset vaistotoiminnot. Mutta sitten tämä niinku uudempi käsitys on tuossa alla, jossa näkyy, että myös linnun aivoissa itse asiassa nämä kuorikerroksen tai niillä siihen vertautuvat alueet, niin siellä toteutuu tämmöistä monimutkaista älykkyyttä vaativaa toimintaa. Eli että siellä on ihan vastaavia prosesseja ja itse asiassa hyvin tehokkaasti sillä tavalla, että linnut itse asiassa vastaa kognitiiviselta eli älylliseltä kapasiteetiltaan pieniä tai keskikokoisia kädellisiä. Ja lopulta tämä mullistus tässä käsityksessä eteni myös siihen, että koko terminologia lintujen aivoihin liittyen uusittiin siten, että se ei heijastelisi tämmöistä vanhakantaisuutta, mitä se vähän niin kuin heijasteli. Et ihan nyt tämmöisessä melko uudessa tutkimuksessa, niin, jossa oli haastateltu uutisoinnissa tämmöistä tiedemiestä, joka oli tutkinut siis lintujen aivojen kokoa suhteessa siihen kalloon, niin käytti semmoista ilmaisua kuin brains with beaks, eli aivoja nokalla, että se on niin suuri se aivokapasiteetti. Sitten toinen porukka, eli kalat. Niin kalat on toinen tämmöinen tiedemiehet yllättänyt tai tieteilijät yllättänyt porukka, jota ennen luultiin myöskin, että sieltä ei oikeastaan löydy älykkyyden ilmiöitä sieltä niiden mielestä. Silloin kun puhutaan kaloista, niin tietenkin kyseessä on ihan hirvittävän kokoinen lajiryhmä, missä kaikki eläimet ei ole edes läheistäkään sukua toisilleen, mutta että se kuitenkin sieltä pystytään sanoa jonkunnäköisiä tämmöisiä niin kuin yleistyksiä. Ja tutkimuksissa on huomattu, että vaikka kaloilla ei ole tämmöistä nisäkkäälle tyypillistä myöhäisaivokuorta, niin siellä vähän eri tavalla järjestäytyneenä on kuitenkin semmoisia rakenteita, jotka vastaa pitkälti samoista ilmiöistä, mitä vaikka kädellisiltä tutkitaan älykkyyden osalta. Ensinnäkin siellä on tutkittu, että siellä on hyvin vahva näyttö siitä, että siellä on kipukokemusta, ja sitten siellä on sekä positiivisia että negatiivisia tunteita. Se, että näistä tunteista ei pysty sanoa hirveän tarkkaan, että minkä nimisiä ne on tai minkälaisia ne on, niin se ei varsinaisesti kerro siitä, että ne tunteet siellä kalan päässä olisi jotenkin hataria tai epämääräisiä, vaan se kertoo siitä, miten vaikea niistä on ollut saada tietoa. Mutta sitten sieltä löytyy analyyttisiä toimintoja. Tosiaan siellä on tehokas muisti, oppimista, monimutkaistakin oppimista, esimerkiksi sosiaalista oppimista, monimutkaista sosiaalista käyttäytymistä, kognitiivisia karttoja ympäristöstä ja jopa joissain tapauksissa työkalujen käyttöä. Ja kalakin on elämässään suurilta osin oppimansa varassa, vaikka se vanha käsitys on vähän niin kuin semmoinen, että luontoäiti ohjaa, ikään kuin se olisi vain semmoista vaistomaista toimintaa. Sitten itse näistä niin kuin ilmiöistä, niin tämmöisenä lähtökohtaisena esittelynä tietoisuuteen ilmiönä, niin voidaan pitää tämmöistä Cambridgein tietoisuuden julistusta, jonka suuri joukko tieteentekijöitä, aina jostain neurotieteilijöistä vertailevaan psykologiaan, lanseerasi ja allekirjoitti. Tässä julistuksessa todetaan esimerkiksi, että
Neokorteksin eli tämän myöhäisaivokuoren puuttuminen ei vaikuta estävän organismia kokemasta tunnetiloja, eli tällaisesta perustavasta tietoisuudesta ei sulje sitä pois. Ja myös, että ihminen ei ole ainoa laji, jolla on neurologiset edellytykset tietoisuudelle, eli hermostolliset edellytykset. Muilla eläinlajeilla, mukaan lukien kaikki nisäkkäät ja linnut ja monet muut olennot, kuten mustekalat, on myös nämä samat edellytykset. Eli tässä julistuksessa ei vielä voitu sanoa, että kyllä tämä on ilmiö, joka on ehdottomasti näillä kaikilla, mutta että siinä kehotettiin semmoiseen varovaisuuteen ja siihen, että tutkitaan lisää. Ja niin kuin todettiin, että tämänhetkinen näyttö osoittaa tämmöistä. Ja tietoisuushan on hirveä ilmiö yrittää summata jollain tavalla, mutta et siitä on useampia tämmöisiä määritelmiä, jotka korostaa vähän eri ilmiöitä. Et tiukimmat tietoisuuden määreet on semmoisia, että ne esimerkiksi korostaa kielellisyyttä, sitä, että pystyy kielellisesti käsitellä asioita, tai että on jollain korkealla tasolla tietoinen itsestä, mitkä jopa sulkee joitakin ihmisryhmiä jossain määrin pois. Mutta sitten tämmöinen perustava hyvä luokittelu, joka ottaa huomioon sen erilaisten kokemismaailmojen runsauden, niin on esimerkiksi tämmöinen, missä jaetaan siten, että ihan pohjimmaisena tietoisuuden muotona olisi tämmöinen tunnetietoisuus. Eli melko tämmöinen yksinkertainen kokevuus tai tuntoisuus, että on läsnä maailmassa siten, että tuntee asioita, jotka tapahtuu oman kehon tai niin kuin ulkoisesta maailmasta lähtien. Voidaan puhua niin sanotuista vaalioista, eli että tuntuu joltakin olla vaikka se päästäinen tai se lepakko. Ja tätä pidetään siis vanhana ja yleisenä ilmiönä, jonka piirissä olisi ainakin selkärankaset, mutta sitten vielä varsin tuntematon osa myös selkärangattomista. Eli se mustekala nyt on sellainen, mitä on tutkittu enemmän, ja sitten jopa hyönteisistä on alustavaa näyttöä, että sieltä mahdollisesti löytyy jotain semmoista tunteiden kaltaista. Ja taas tässä tämä epämääräisyys viittaa meidän tiedon vähäisyyteen, ei siihen, että ne koetut ilmiöt olisi väistämättä vähäisiä. Sitten toinen taso olisi tämmöinen kognitiivinen tietoisuus, eli älykkyyteen viittaava tietoisuus. Eli että eläin tietoisella tasolla pystyy prosessoimaan ja yhdistelemään ja käyttämään toimimiseensa ympäristöstä saamansa tietoa. Ja monet nisäkkäät ja linnut pystyy tähän, kun on tehty tämmöisiä niin kuin testejä, missä mitataan sitä järkeilyn tai semmoisen soveltamisen tasoa. Esimerkiksi täplähyenoilla on tehty todella kiinnostavaa tutkimusta, jossa on osoitettu, että ne pystyy todella tämmöiseen niin kuin tietoisen soveltavaan päättelyyn yhteistyöasetelmassa. Että tämä niin kuin tutkimus on kiinnostava esimerkki siitä, miten hienosti siinä on järkeilty se ekologinen tieto siitä lajista ja sen ominaispiirteistä. Tämmöinen kognitiivinen tietoinen järkeily on harvinaisempaa kuin se tunteiden tietoinen kokeminen, ja siinä on paljon suurempi vaihtelu. Että tuommoinen niin kuin perustava tunnetietoisuus, se voi tykittää ihan yhtä kovaa semmoisessa eläimessä, joka ei ole niin älykäs kuin semmoisessa, joka suoriutuu jostain vaativasta tehtävästä. Ja myös silloin, kun eläin järkeilee, niin siinä voi olla, ja usein on mukana se tunnekokemus, koska usein eläimet saa myös mielihyvää siitä, että ne oppii jotain ja niin kuin kykenee johonkin senkin ulkopuolella, että se usein sitten tuottaa sen konkreettisen palkinnon, niin kuin vaikka ravinnon. Kolmantena tietoisuuden tasona usein esitetään tämä tietoisuus itsestä.
Jotkut tietoisuusteoriat jopa asettaa tämän tietoisuuden mittapaaluksi itsessään, mutta se on siinä määrin huteralla pohjalla, että sit niinku tosiaan jää varsin huonosti selitetyksi semmoinen joustava, älykäs käyttäytyminen, soveltavakin käyttäytyminen eläimissä, jotka eivät ole vaikka läpäisseet itsetietoisuuden testejä. Mutta että tämä tietoisuus itsestä muiden eläinten kohdalla, niin se, mistä me voidaan saada tietoa, on niiden kokemus omasta kehosta. Ja tätä on tutkittu niin sanotuilla peilitesteillä, eli sillä, että eläin ensin jotenkin tottuu siihen, mitä peili ikään kuin voi tehdä tai miten se toimii. Ja sitten sille eläimelle lisätään joku tuommoinen maalitäppä ja katsotaan, että ymmärtääkö se sieltä peilin kautta, että hei, että mulla on jossain tämmöinen uusi täppä, että se ei niin kuin näe sitä muuta kuin peilin kautta. Ja tämmöisiä oman kehon hahmottamisen testejä on läpäissyt useat kädelliset, mutta sitten myös delfiinit, norsut, harakat, puhdistaja, kala jopa. Ja on tämmöistä aika lupaavaa näyttöä monilta muiltakin lajeilta, jotka sitten ei kuitenkaan ole ihan mennyt läpi. Eli esimerkiksi kyyhkyt, koirat, rauskut, mustekala, sika, niin sieltä on semmoista niin kuin näyttöä, että tämä hyvinkin voi kuitenkin olla tämä ominaisuus jossain määrin siellä läsnä. Monet ilmiöthän, kun puhutaan näistä tämmöisistä niin kuin mielen sisäisistä kyvyistä tai muista, niin ne ei ole semmoisia on-off, vaan ne on niin kuin liukuma, että ne kyvyt voi poiketa vähän toisistaan, koska lajit poikkeaa toisistaan. Ja siinä voi olla jossain niin kuin asteikolla. Mutta että tämä tietoisuus itsestä, niin kaiken näytön mukaan se ei ole sama asia kuin, että eläin ylipäänsä on tietoinen ja tuntoinen maailmassa. Että se ei vaadi sitä oman kehon hahmottamista. On myös kiinnostavaa tämmöistä sovellettua itsen tutkiskelua, johon ei liity peili, vaan itse asiassa videokamera. Et simpanssit esimerkiksi, kun ne on saaneet videokameran, niin on alkaneet kuvata, että niillä on ollut itsellä videokamera, ja sitten ne on nähneet ruudulta sen, että mitä se kamera kuvaa. Niin ne on hyvin mielellään kuvanneet esimerkiksi oman suun sisäosia, että mitä sieltä löytyy, ja sitten joku näistä tässä tutkimuksessa tai tapauksessa, niin joku näistä simpansseista myös kuvasi tosi tarkkaan omaa suuta ja sen niin kuin, tapahtumia ja sisältöä, kun se söi ruokaa. Eli se osoittaa tämmöistä perustavaa uteliaisuutta suhteessa siihen, että mitä siellä omassa kehossa ja suussa tapahtuu. Sitten on tämmöinen vielä niin kuin erilliseksi rajattu tietoisuuden ilmiö, tämä metakognitio, joka tarkoittaa ymmärrystä omista mielen sisäisistä ilmiöistä. Eli esimerkiksi sitä, että mä ymmärrän sen, että mä en niin kuin jossain kysymyksessä tiedä tarpeeksi hyvin, jolloin mä ehkä kieltäydyn vastaamasta, kun multa kysytään. Ja tämä on niin kuin sillä tavalla aika abstrakti taso, että sitä pidetään suurilta osin ihmiselle kuuluvana kenttänä. Toki tämmöisiä ainoastaan ihmiselle kuuluvia kenttiä on luultu montaa muutakin, ja sitten sille kentälle on ilmestynyt muitakin lajeja. Alustavia tutkimustuloksia siitä, että muillakin lajeilla on tämmöisiä metakognitiivisia kykyjä, niin on esimerkiksi kalliokyyhkysiltä, rhesusapinoilta ja koirilta. Eli on toteutettu tämmöisiä tuloksia, missä eläin saa palkan jonkun herkun siitä, että se vastaa kysymykseen oikein. Mutta sitten, jos se vastaakin väärin, niin siltä ikään kuin on evätty useampi. Tai olikohan se, että siltä on jopa otettu pois. Ja sitten siinä on niin kuin todettu, että nämä eläimet kykenevät hoksaamaan, että jossain vaiheessa mun ei kannatakaan vastata ollenkaan, että hei, että mä en tiedä tätä, niin mä en nyt niin kuin yritä. Eli tämmöisiä niin kuin kekseliäitä tutkimusmenetelmiä on siihen. Mutta sitten niistä tunteista, joka on niin kuin ehkä tämmöinen moraalisesti ratkaisevin mielen ilmiö muissakin eläimissä, niin
tämmöinen kokevuus ja tuntoisuus ihan perustasollaan, niin sitä pystytään myös niin kuin kuvantamaan aivokuvauksella. Et pystytään todentamaan, että siellä aivoissa tietyt alueet vaikka aktivoituu. Mutta sitten siinä on se tietoinen ja koettu aspekti, jonka tutkimiseen joutuu nähdä enemmän vaivaa, jos siitä koskaan saa täysin kiinni. Nisäkkäillä ajatellaan, että limbinen järjestelmä ja sen yhteydet muualle olisi se, missä toteutuu tunteet. Mutta sitten linnuilla ja kaloilla on vastaavia rakenteita, jotka on vähän eri tavalla kytkeytyneet ja sijoittuneet, mutta että ne kuitenkin niin kuin toteuttaa näitä samankaltaisia ilmiöitä. Ja nämä tunteet on evolutiivisesti hyvin vanha, ja se tarkoittaa sitä, että sinne sukupuuhun laajalle levinnyt ilmiö. Ja niin kuin sanottu, niin selkärankaisista tiedetään paljon enemmän, niitä on helpompi tutkia, ja sieltä on vahvaa näyttöä tunteiden kokemisesta, ja selkärangattomista vähemmän. Ja tunteet tosiaan ne ohjaa toimintaa, siitä tulee se evolutiivinen tärkeys. Että positiivisia tunteita saa palkkioksi silloin, kun tekee jotain selviytymiselle olennaista, niin kuin syö ruokaa tai niin kuin lisääntymisessä parittelusta, mikä lisää niiden geenien leviämistä. Ja yksilön tasolla sitä siis ohjaa ne tunteet. Ja siinä on olennainen tämä oppimisen rooli, eli että kun oppii niitä positiivisia tunteita tavoittelemaan ja niitä negatiivisia välttelemään, niin se niin kuin vahvistuu sitten sukupolvelta toiselle se ikään kuin se niiden niin kuin, tai se geenit leviää paremmin. Sitten voi puhua tämmöisistä niin kuin tunnetiloista, affective state, joka on vähän niin kuin semmoinen pitkäaikaisempi kokemus, eli että tietyn näköinen niin kuin tunnetila voi määrätä sitten toimintaa vähän niin kuin pidemmän aikaskaalan ajan silleen kroonisesti. Himalaisilla on tutkittu tämmöisten tunnetilojen olemassaoloa ja todettu, että niillä on samalla tavalla kuin ihmisellä, että jos ne on ikään kuin niin sanotusti masentuneita, jos niitä on kohdeltu huonosti, tässä tutkimuksessa niitä oli ravisteltu, niin silloin ne tulkitsee ympäristön vihjeitä negatiivisemmin. Eli semmoisista kukista, mistä ne niin kuin mahdollisesti luontaisesti saa mesipalkkion, niin huonosti kohdeltuna ne olettaa, että sieltä ei sitä tule. Eli tämä niin kuin tavallaan osoittaa siihen, että siellä on positiivisia ja negatiivisia tunnetilojen kaltaisia ilmiöitä. Tunteitakin tietenkin on pyritty luokittelemaan, ja tämmöisinä perustunteina tällä hetkellä ajatellaan nisäkkäillä ja linnuilla, eli parhaiten tunnetuilla eläinryhmillä, että olisi ainakin tämmöiset pelko, aggressio, suru ja ilo. On muitakin semmoisia tunteita, joista keskustellaan, niin kuin vaikka inho, että nouseeko se joskus ikään kuin perustunteen kaltaiseksi. Muista kuin nisäkkäistä ja linnuista on vähemmän tietoa, osan eläimistä kohdalla hyvinkin vähän tietoa, mutta esimerkiksi kaloista tosiaan tiedetään, että siellä on jonkunnäköiset positiiviset ja negatiiviset tunteet, ja sammakoista on näyttöä, että siellä on ainakin pelon kaltaisia tunteita. Ja ei ole sellaista tunnettua suhdetta älykkyyden ja tuntevuuden kesken. Eli ei voida osoittaa, että joku hyvin älykäs eläin tuntisi niin kuin vahvemmin jonkun perustunteen sitä tuntiessaan. Itse asiassa teoriassa on keskustelua siitä, että semmoisella eläimellä, jonka älykkyys ei ole niin korkealla tasolla, saattaa itse asiassa olla vähemmän työkaluja hallita sitä tunnekokemusta, jolloin se olisi vahvempikin. Eli esimerkiksi tämmöinen älykkyydeltään ei niin hyvä, ei niin edistynyt tai tämmöinen vahva eläin, niin se saattaisi vaikka niin kuin kokea kärsimyksen vahvemmin, koska sillä ei ole semmoisia työkaluja, joilla se pystyisi hallita sitä. Mutta sitten toki korkea älykkyys johtaa siihen, että saattaa olla tämmöisiä sekundaarisia tunteita, että ihmisellä vaikka niin kuin joku tämmöinen häpeä tai katumus tai tämmöinen, niin
siihen ei monikaan eläin sit muuten yltä, vaikka niitä usein niin kuin projisoidaan muille eläimille, että esimerkiksi koira kokisi häpeää tai katumusta. Kivun tuntoisuutta on tutkittu muilta eläimiltä paljon, ja tietenkin senkin takia, että se on moraalisesti hyvin velvoittava asia, kun ihmiset käyttää esimerkiksi ravintona hyvin paljon muita eläimiä. Ja kipuun liittyy tämä niin kuin tunnekokemus. Eli tämmöinen kansainvälinen kivun tutkimuksen taho, International Association for the Study of Pain, niin siellä on määritelty kipu siten, että se on epämiellyttävä sensorinen ja emotionaalinen ja tunnepohjainen kokemus, johon liittyy todellinen kudosvaurio tai sen mahdollisuus. Eli että se ei ole pelkästään semmoinen reaktio tai reaktion tuottava tämmöinen niin kuin heijaste, vaan että siihen ihan oikeasti liittyy koettu tunteellinen osa. Sitten tämä sama taho on lisännyt vuonna 2001, että kyvyttömyys kommunikaatioon, eli se, että ei pysty puhua ja sanottaa sitä kivun kokemusta, ei tarkoita sitä, että yksilö ei voisi kokea kipua. Esimerkiksi kirjolohilla on tehty tämmöisiä kivun tuntemuksen kokeita, joissa on todettu, että se käyttäytyy, kun sille aiheutetaan kipua, niin hyvin samoilla tavoilla kuin vaikka nisäkäs, että se pyrkii rauhoittelemaan itseään heijaavilla liikkeillä tai hankaamaan sitä vaurioitunutta aluetta. Ja sitten kipulääkitys vähentää sitä kipukäyttäytymistä. Ja kun tutkitaan, että onko jollain eläimellä kyky tai että onko sillä kyky tuntea kipua, niin silloin tutkitaan ensinnä sitä, että onko sillä rakenteita, joka mahdollistaa sen. Että onko sillä kipua aistivia soluja, onko sillä sellainen hermosto, että se mahdollistaa sen, mahdollisia opioidireseptoreita, jotka niin kuin on kehon itse erittämille opioidiyhdisteille herkkiä. Ja sitten voidaan tutkia sen käyttäytymistä, että onko siinä esimerkiksi, että kun sille eläimelle aiheutuu mahdollisesti kipua aiheuttava tapahtuma, että onko sillä reaktioita siihen kipuun, yrittääkö se suojata sitä aluetta kivulta ja lopulta, että reagoiko se kipulääkkeeseen siten, että se kipukäyttäytyminen vähenee. Niin kuin mä jo totesin, niin kirjolohilla on näyttöä vahvasti tällaisesta, mutta sitten myös meille hyvin kaukaiselta tuntuvilla äyriäisillä esimerkiksi, että sieltä on tämmöistä välttämiskäyttäytymistä, myös oppimista, että semmoisia alueita saatetaan ja välttämään, missä on kokenut kipua. Ja siellä on hermotusta ja se opioidivaste. Mutta että näissä niin kuin tulkinnoissa pitää taas sitten käyttää sitä niin kuin lajikohtaista ymmärtämystä siitä, että eri lajit mahdollisesti käyttäytyy melko eri tavalla, kun ne kokee sitä niin kuin kipua. Tuossa kuvassa on tuommoinen sirokatkarapu, jolta myös on löydetty tämmöistä suojautumiskäyttäytymistä, kipukohdan hieromista ja semmoista pitkäkestoistakin kipukäyttäytymistä, eli joka ei niin kuin mene ihan välittömästi ohi, ja että kipulääke vähentää sitten sitä, niin kuin noissa kriteeristöissä on. Silloin, jos niin kuin jotkut tunteet tai tuntemukset, jotka on negatiivisia, menee tosi pitkälle, niin silloin voidaan puhua, ja välillä puhutaan kärsimyksestä. Eli siinä on myös tämmöinen niin kuin vahva tunnetekijä, ja sitten mikä tahansa tämmöinen negatiivinen tunne tai useampi, kun ne viedään äärimmilleen. Että tämmöisessä yhteydessä voidaan puhua myös tylsistymisestä negatiivisten tunteiden ja kärsimyksen aiheuttajana. Ja että villeillä tai oikeastaan millä tahansa eläimillä on tutkittu myös, että tämmöinen mahdottomuus vaikuttaa omaan tilaan millään tavalla on yksi tämmöinen kärsimystä aiheuttava tekijä. Eli se, että kun luonnossa eläin pystyy viimeisen asti yrittää paeta, osaa jopa itse lääkitä ja vaihtaa sitä ympäristöä, vaihtaa olosuhteita, niin että jos tämä kaikki estyy, että ei voi vaikka niinku just piiloutua ja näin poispäin,
niin se aiheuttaa vahvoja vasteita, joka voidaan nähdä, että se on niin kuin kärsimystä. Ja tässä taas tämä, että ei ole siis tunnettua suhdetta älyyn, mutta on teoretisoitu siitä, että äly auttaisi tämmöisenä selviytymiskeinona, että pystyy vähän niin kuin ymmärtää sitä, että joku vaikka ei kestä kauan, joku tilanne. Mutta sitten näiden kipujen ja kärsimysten jälkeen niin paljon myöhemmin alettiin tutkia, että minkälaisia positiivisia tunteita eläimillä on ja mikä niiden merkitys on. Ja itse asiassa nykyään eläinten hyvinvointitieteessäkin niin ymmärretään se, että positiiviset tunteet onkin välttämättömiä aivoterveydelle. Eli että se hyvinvointi ei ole ainoastaan sitä, että joku mittaamaton kärsimys on poissuljettu, vaan että siellä myös löytyy niitä hyviä kokemuksia. Ja tämähän on niin kuin merkittävä filosofinen kysymys myös siinä, että jos muiden eläinten olemassaolo ajateltaisiin, että se on pelkkää kärsimystä, niin silloinhan meillä ei tavallaan olisi niin velvoittava tilanne niin kuin esimerkiksi luonnonympäristöjen säästämiseen. Mutta kun me ymmärretään, että ne on ne positiiviset tunteet, jotka pitkälti ohjaa sitä käyttäytymistä, niin silloin siellä on ikään kuin semmoista, minkä vuoksi muutkaan eläimet ei haluaisi luopua siitä elämästään. Tämmöisiä positiivisia tunteita lajityypillisesti aina, että niin kuin se tietenkin sosiaalisissa eläimissä aiheuttaa tämmöiset affektiiviset tunteet, joita esimerkiksi hoiva, kumppanuus ja sitten vaikka ravinnon etsiminen, parittelu, käyttäytymistarpeiden toteutuminen. Tämmöisistä käyttäytymistarpeista voisi vaikka ilmeisenä todeta, että sialla on tosi vahva tarve tonkia ympäristöä. Ja itse asiassa hyvin monella muullakin eläimellä on semmoinen tavoittelun ja etsiskelyn tarve. Eli positiivisia tunteita aiheuttaa taas lajityypillisesti nähtynä niin sekä tämmöinen liikkuminen, etsiminen ja tutkiminen, että sitten myös oppiminen ja keksiminen monessa tapauksessa. Tällaista keksimisen ja onnistumisen ilmiötä on tutkittu esimerkiksi vasikoilla, että niiden niin kuin syke- ja muista mittauksista, käyttäytymistutkimuksista on havaittu, että ne saa merkittäviä positiivisia tunteita siitä, kun ne keksii jonkun ratkaisun. Et se taisi olla, että miten ne pääsi jostain niin kuin portista ulos, verrattuna siihen, että ne vaan niin kuin sai sen lopputuloksen tai jonkun niin kuin ruokapalkinnon suoraan niin kuin turvan eteen. Ja toinen on tämmöinen Sydneyn kultatöyhtökakadut ja roskikset, eli nämä kultatöyhtökakadut on oppineet siellä aukomaan roskiksia ja hakemaan sieltä aarteita ja riemuitsevat siitä. Ja nämä on kiinnostavia ilmiöitä, koska ne myös leviää sit sosiaalisen oppimisen kautta keksijältä muille. Ja sitten siinä tapahtuu tämmöinen kulttuurinen yhteisevoluutio ihmisen kanssa, että ihminen yrittää luoda roskiksia, joita on vaikeampi avata, ja sitten nämä keksii ne avaamismenetelmät, ja lopulta saatetaan päätyä semmoiseen tilanteeseen, missä osa kakaduista osaa avata ja osa ihmisistä ei. Tämmöinen virolainen tutkija kuin Jaak Panksepp on tehnyt teki hyvin kiinnostavan uran niin kuin nisäkkäiden tunteiden tutkimisessa. Ja hän aivokuvantamisen ja tämmöisen niin kuin käyttäytymistutkimuksen pohjalta lanseerasi tämmöiset nisäkkäiden aivojen tunnejärjestelmät, joita voitiin ihan niin kuin kuvantaa, että mitkä alueet vaikka aktivoituu milläkin tavalla jossain tilanteissa. Että hän esimerkiksi kutitti rottia, niin kuin leikki niiden kanssa, ja sitten niin kuin, päätteli, että ne pitää siitä leikistä, koska ne hakeutui aina uudestaan siihen, eikä niin kuin vältellyt sitä. Ja sitten tutki, että minkälaiset alueet aivoissa niin kuin aktivoitu. Ja hän korosti tämmöistä niin kuin etsimisjärjestelmää siellä aivoissa, joka nimenomaan siis niin kuin vastaa semmoisesta tavoitteellisesta, että siellä toteutuu tämmöisiä
tavoitteellisia niin kuin yrittämiseen ja onnistumiseen tai sen onnistumisen tavoitteluun ohjaavia niin kuin ilmiöitä, että niin kuin myös se muunlajinen eläin hyvin usein vaatii tai tarvitsee muutakin kuin sen, että se saa jonkun palkkion suoraan kuonon eteen. Eli se myös niin kuin tarvitsee sitä, että se etsii ja yrittää. Ihmisellä tämä etsimisjärjestelmän ikään kuin poikkeava toiminta yhdistyy Pankseppin mukaan masennukseen. Eli se on niin vahva se tarve. Ja tätä tukee myös tämmöinen contra-freeloading-ilmiö, joka suoraan ehkä suomentuisi tämmöisenä niin kuin siipeilyhaluttomuutena. Eli että useilla lajeilla on havaittu, että vankeusolosuhteissa, missä yleensä niitä on tutkittu, niin nämä eläimet on mieluummin nähneet paljonkin vaivaa, vaikka olisi nälkäisiä siihen, että ne saisi tehdä jonkun haasteen saadakseen sen ravinnon verrattuna, että niille vaan tökättäisi nenän eteen. Eli että ne oikeasti niin kuin hyvin voidakseen kaipaa sellaista tavoittelua ja yrittämistä ja sitä etsimistä. Positiivisia tunteita aiheuttavista ilmiöistä kiinnostava on leikki, joka siis määritellään sillä tavalla, että se on niin kuin ilmiö, josta ei ole sinänsä mitään hyötyä, mutta jota toteutetaan sen takia, että siitä saadaan vain niin kuin mielihyvää. Ja tosi laajalla skaalalla löytyy eläinlajeja, jotka siis leikkii. Mustekalat, tietenkin linnut, ja sitten ihan löytyy niin kuin, on krokotiileja, ja kaloiltakin on joitain tämmöisiä niin kuin siihen suuntaan osoittavia ilmiöitä löydetty. Tämmöistä vähän niin kuin sovellettua tunnetasoa on sitten empatia. Eli muillakin lajeilla on havaittu tämmöistä muiden tunteiden ikään kuin huomioon ottamista. Tai että tämä skaala niin kuin liikkuu siitä, että jollain eläimellä saattaa vain tarttua toisen tunnetila, jolloin se niin kuin pyrkii eroon siitä ikävästä tunteesta. Ja sitten toisessa ääripäässä on esimerkiksi rottien käyttäytyminen, jossa vaikuttaa siltä, että ne ihan oikeasti pyrkii vähentämään toisen yksilön kärsimystä, vaikka sen takia, että ne ikään kuin ymmärtää sitä jollakin tasolla, että puhutaan tämmöisestä aidosta empatiasta. Ja sitten niin kuin empatian ja aidon empatian lisäksi on tutkittu myös hyvin kiinnostavia tämmöisiä vastavuoroisuuden tai yhteistoiminnan ilmiöitä. Esimerkiksi isoverenimiä lepakot, niin niillä on tutkittu sitä, että miten ne jakaa niiden saaliita semmoisille, jotka eivät itse ole saaneet saaliita just sinä iltana tai sitä veriannosta. Varsinkin silloin, jos he ovat aiemmin saaneet niin kuin jaossa siltä toiselta. Tämä empatia on niin kuin vaativampi tunne kuin vaikka viha. Sitten älykkyyden ilmiöistä. Vähän olen ilmeisesti puhunut hitaasti, mutta katsotaan. Eli älykkyys on tämmöinen lajikohtainen ilmiö, että kehityshistoria on tavallaan niin kuin kasannut tietyn näköiset rakennuspalaset vähän niin kuin eri suhteissa eri lajeille. Mutta kuitenkin ne palaset on jossain määrin yhteisiä. Tämäkin on semmoinen ei-on-off-ilmiö, vaan semmoinen liukuma. Et esimerkiksi norsut, niin ne ei käytä kauheasti työkaluja, että ne kärpäslätkinä käyttää jotain kasvillisuutta, ja sitten ne saattaa heitellä jyrsijöitä kivillä, jos niitä jollain tavalla ärsyttää ne. Mutta sitten niillä on kuitenkin merkittävä alueellinen muisti, ja ne tunnistaa lajikumppaneiden ääniä tosi kaukaa. Ne pystyy muistamaan jopa 100 yksilöä äänestä, ja näin poispäin. Eli että nämä niin kuin rakennuspalaset vaihtelee määrältään eri lajeissa. Ja totta kai sitten, että jos vaikka vankeudessa tutkitaan, niin paljon vaikuttaa se, että minkälaisia virikkeitä eläimet on saaneet kasvaessaan, miten niitä on kohdeltu. Myös tämmöisiä selkärangattomia yllättäjiä on, että esimerkiksi mustekalat käyttää jopa työkaluja, että ne saattaa tuollaisia
kookoksen kuoria kanniskella, joita sitten vaaran uhatessa käyttää piiloutumiseen. Ja mesipistiäisiltä ja hyppyhämähäkeiltä myös löytyy aika ällistyttäviä älykkyyden ilmiöitä. Oppiminen on hyvin yleinen ilmiö eläinmaailmassa. Eli sen ei tarvitse olla hirvittävän monimutkaista, se voi olla ihan niin kuin tiedostamatonta tottumista, ehdollistumista, mutta sitten se myös menee tämmöisiin varsin monimutkaisiin ilmiöihin, niin kuin mallioppimiseen, johon pystyy kissoista, koirista, sioista, aina kilpikonniin ja moniin kaloihin asti eläimet. Ja sitten myös tämmöiseen oivaltavaan oppimiseen, eli innovointiin. Esimerkiksi karhuilta on löydetty sitä, että jos ne on sotkeneet itsensä lohimössöön, niin ne on käyttäneet kiviä, joissa on merirokkoja, niin vähän niin kuin kampana. Ja sitten tämmöistä innovatiivista kalastamista on linnuilla, jossa ne täkyinä pudottaa veteen jotakin ja sitten nappaakin. Ja sitten esimerkiksi Sendaissa Japanissa tunnetusti korpit 80-luvulla käytti autoteitä siihen, että ne aukoi siellä Saksan pähkinöitä. Ja näihinkin yleensä kuuluu usein kuuluu semmoinen kulttuurinen leviäminen näihin taitoihin ja sitten siihen, että tätä suoritusta myös hiotaan ja parannellaan pikkuhiljaa. Ja usein tunnekokemus, eli se ilo siitä niin kuin onnistumisesta. Esimerkiksi työkalujen käyttöä esiintyy linnuilla, nisäkkäillä, mutta myös esimerkiksi siellä kaloilla ja mustekaloilla, riippuen vähän siitä, miten tämä määritellään. Se voi olla synnynnäistä, niin kuin esimerkiksi saukoilla, joilla on, niin kuin, vaikka ne olisi vankeudessa kasvaneita, niin tunneperäinen motivaatio siihen, että miten ne aukoo simpukoita, ja ne oppii sen, mutta silloinkin se taito hioutuu siinä niin kuin elämänkaaren myötä. Tai sitten se voi olla ihan oivallettua, jolloin se tosiaan siirtyy kulttuurisesti, niin kuin delfiinit, jotka on keksineet alkaa käyttää tietyn muotoisia merisiilejä nokan suojana, kun ne penkoo merenpohjaa. Ja sitten on jopa tämmöinen oma tasonsa, jossa eläin saattaa rakentaa ja muokata työkaluja, niin kuin Uuden-Kaledonian varis, joka tutkimuksessa kykeni itse rakentamaan soveltuvan työkalun haasteeseen. Sitten on myös tämmöisiä huikeita muistin ja suunnittelun ilmiöitä, joiden äkkiseltään voisi kuvitella liittyvän enemmänkin ihmisen kykyihin. Esimerkiksi tämmöinen episodinen muisti, että kykenee kelaamaan sitä, että mitä on tapahtunut, missä ja milloin. Joillakin ruokaa piilottavilla linnuilla esimerkiksi on kykyä muistaa sitä hyvin paljon, että minkälaista ruokaa ne on milloinkin piilottanut, koska ne hajoaa ja niin kuin menee huonoksi eri tahtiin. Ja sitten tämän episodisen muistin on ajateltu liittyvän myös kykyyn ennakoida asioita. Esimerkiksi kyyhkyillä on tehty tämmöistä nokkimistestiä, jossa on näytetty niille eri symboleita ja opetettu, että se järjestys on juuri tietty. Ja siinä on havaittu, että ne ällistyy, mikäli se niiden odottama järjestys vaikka jossain symboleiden näyttämisessä sotketaankin. Eli että ne osaa ennakoida, että se olisi se niiden oppima. Sitten tämmöinen mielen teoria löytyy myös monilta muiltakin, tai ainakin joitakin tutkituilta eläimiltä, minkä aiemmin ajateltiin olevan ihan ihmiselle kuuluva ilmiö. Eli ymmärrys siitä, että toisellakin eläimellä on mieli, eikä ainoastaan itsellä. Tämä ei siis tarkoita semmoista abstraktia ymmärrystä mielestä ja sen ominaisuuksista, vaan siitä, että toisellakin eläimellä on intressi. Et esimerkiksi siat muokkaa niiden käytöstä hakiessaan herkkupaloja sen mukaan, että onko läsnä semmoinen hierarkiassa ylempänä oleva sika, joka näkee, että he hakevat heidän herkun ja ehkä ottavat sen pois. Vai onko siinä semmoinen sika, joka on hierarkiassa alempana, jolloin on turvallista hakea se
herkku niiden nähden, niin ne pystyy ikään kuin pidättäytymään siitä herkun hakemisesta, jos siellä on se hierarkiassa ylempänä oleva, joka ehkä olisi kiinnostunut siitä heidän herkusta ja ottaisi sen, kun näkisi. Eli tämmöinen hahmotus siitä, että eri yksilöillä on erilaiset intressit ja erilaiset asemat ja mitä mahdollisesti tapahtuu. On myös tämmöistä niin kuin huijaamista ja laskelmointia. Esimerkiksi töyhtökapusiinit, jotka on kädellisiä, niin niillä on erilaisia varoitusääniä ja ne saattaa välillä käyttää niitä ohjatakseen muut vaikka pakenemaan puuhun, jolloin he itse hakevat jonkun herkun maasta. Myöskään tämmöinen kielellinen tai abstrakti ajattelu ei ole täysin yksin ihmiselle kuuluvaa, vaan esimerkiksi delfiineillä on todettu, että siellä on semmoisia äänteitä, jotka ikään kuin merkitsee tiettyjä yksilöitä, ja vankeudessa niiden kanssa on pystytty kommunikoida symboleilla, joista on rakennettu melkein kuin lauseita. Ja sitten on tämmöisiä niin kuin ihmisten parissa kasvaneita, esimerkiksi harmaa papukaija Alex, jonka kanssa pystyy kommunikoida siitä, että onko objekti erilainen tai samanlainen. Tai gorilla Koko, joka oppi käyttämään viittomakieltä. Ja kun hänellä oli oma kissanpentu esimerkiksi, niin Koko pyrki kerran kerrotusti valehtelemaan, että se oli ollut kissanpentu, joka raivostuessaan oli repinyt lavuaarin seinästä, kun Koko itse asiassa oli itse suuttunut. Mutta sitten on tämmöisiä niin kuin lajeja, joita esimerkiksi me ihmiset ollaan pidetty jollain tavalla kehittymättömänä niin sanotusti, jotka oikeasti onkin kognitiivisesti niin kuin todella silleen päteviä olentoja. Esimerkiksi kana. Et siellä on tosi monimutkaista sosiaalista käyttäytymistä, sosiaalista arvostelukykyä, lajinkumppaneiden tunnistamista, itsekontrollia, jopa semmoista, että pystyy vähän ulkopuolisena tulkita jotain parven hierarkiaa ja sitten hahmottaa, että mihin itse asettuu. Siellä on jopa tämmöisiä niin kuin alustavaa numeristen asioiden hahmottamista, episodista muistia ja monimutkaista kommunikaatiota. Mutta sitten, että millä tavalla tämä muuttunut tieto ikään kuin on vaikuttanut yhteiskunnallisesti, niin yksi suuri ongelma on se, että esimerkiksi niin kuin meidän ruoantuotannossa niin eläintuotanto kehittyi semmoiseen aikaan, kun meillä ei ollut vielä tätä niin kuin tietoa siitä, että miten monimutkaisia muutkin eläimet on. Ja tästä ristiriidasta, eli siitä, että meillä on nyt tämä uusi tieto, mutta meillä on nämä vanhat tavat, niin se on johtanut sitten tämmöiseen niin kuin eläinoikeusliikehdintään ja tämmöiseen ristiriitaan siis siinä toiminnan ja ikään kuin moraalisen ajattelun välillä. Et kun hahmotetaan esimerkiksi, että niissä eläimissä on se tarve vaikka niin kuin siihen etsimiseen tai vaikuttaa itse omaan olonsa tai siihen, että kaikki nämä negatiiviset tunteet, myös se tylsistyminen voi johtaa kärsimykseen, niin siitä tietenkin syntyy iso ristiriita. Ja tämän tiedon pohjalta tietenkin on viety eteenpäin sit esimerkiksi niin kuin luonnonsuojelubiologiassa ajattelua, että nykyään yhä vahvemmin ymmärretään se, että ei voi esimerkiksi niin kuin pitää pieniä eläinpopulaatioita vankeudessa vaan niin kuin geenipankkina, vaan että siellä on semmoista monimutkaistakin tietojen ja taitojen kulttuurista periytymistä ja siirtymistä oppimisen kautta ja tämmöisiä monimutkaisia asioita, joihin se psyykkinen hyvinvointi vaikuttaa. Ja sitten tähän niin kuin virikkeellistämiseen ja muuhun yritetään panostaa paljon aikaisempaa enemmän. Ja tietenkin siis eläinten hyvinvointitiede, jossa myös Suomessa tehdään paljon töitä, jossa pyritään niin kuin korostamaan viestinnässä myös näitä niin kuin käyttäytymistarpeita, sitä miten tärkeää, että ne toteutuu. Ja esimerkiksi viestimään siitä, että domestikaatio, eli tämä eläinten kesyttäminen, että se ei ole poistanut niitä kaikkein niin kuin
perimmäisiä käyttäytymistarpeita, vaan että se on lähinnä kohdistunut fysiologisiin ominaisuuksiin ja sitten lisännyt vaikka sietokykyä suhteessa siihen, että ihminen on läsnä. Ja että tässä niin kuin nykyään tiedetään niin kuin puhua ja korostaa sitä, että siellä on ne tunteet ja ne tarve positiivisille tunteille ja kaikki tämmöinen, että se on hyvin paljon monimutkaisempi kokonaisuus kuin mitä niin kuin ennen tätä tutkimustiedon massiivista lisääntymistä oletettiin. Mutta sitten kiitoksia kovasti kaikille, jotka jaksoitte kuunnella loppuun asti.